Moi, mä oon Jiri Väinölä. Ja mä olen Saarisen Timo. Me halutaan kertoa teille uudenlaisesta palvelusta, joka tulee mullistamaan käytetyn tavaran kaupan. Tämä kuluttajien välinen kauppa, eli vertaiskauppa, on todella suosittua, mutta sitä vaivaa yksi, mutta merkittävä ongelma, nimittäin luottamuksen puute. Tämä johtuu pitkälti siitä, että myös rikolliset ovat löytäneet netin markkinapaikat, jonka seurauksena on usein aika vaikea luottaa vieraaseen myyjään tai ostajaan. Tähän ongelmaan ei ollut meidän mielestämme ennen hyvää ratkaisua, joten päätimme rakentaa sellaisen. Tarvittiin vertaiskaupan vahvistaja, SealDeal. SealDealin avulla me lisätään luottamusta käytetyn tavaran kauppaan ja rakennetaan yhteisö luotettavien kaupankävijöiden ympärille. Tämän lisäksi SealDeal tuo vihdoin selkeän tavan kuluttajien välille käydä kauppaa. Ja mitä enemmän kauppaa teet SealDealissa, sitä enemmän sulle kertyy hyvää mainetta myyjänä tai ostajana. Meillä kaikki kaupat nimittäin saa arvion. Kaikessa yksinkertaisuudessaan me halutaan tuoda selkeyttä ja varmuutta sulle kaupankäynnin avuksi, kun löydät kiinnostavan tuotteen netistä. Tai kun haluat myydä turvallisesti, millä tahansa kauppapaikalla. SealDealissä jokainen käyttäjä on tunnistettu vahvasti palvelun käyttöönoton yhteydessä. Voidaan siis varmistaa, että kauppakumppanisi on juuri se, joka hän väittää olevansa. Ja nyt toivottavasti mietit, miten pääset mukaan. Se käy todella helposti. Just näin, luomalla oman SealDeal-tunnuksen. Ihan ensiksi, käy meidän sivuillamme ja tutustu palveluun ja aloita 2 viikon ilmainen kokeilujakso. Senkin jälkeen tarjousten vastaanottaminen on aina ilmaista. Lähettääksesi omia tarjouksia voit hankkia palvelusta käyttöaikaa 1 tai useammaksi kuukaudeksi kerrallaan, käytännössä postimaksun hinnalla. Kiitos, kun saatiin kertoa sulle SealDealista. Kiitos ja tervetuloa mukaan entistä paremman vertaiskaupan pariin.